on sulle uusi homma. Täällä olisi kiire. Tiedänkö mä sen tyypin? Et. Tää on henkilökohtaista. Onko se minkälainen? Naisten hakkaaja. Se jätkän kanssa ei kannata ottaa mitään riskejä. Tuleeko se muija mukaan? Ai Kati? Joo. Ei sitä kannata aliarvioida. Saanko mä se tyypin osoittaa? Mutta sun vaimo ei saa sit tietää tästä. Se on saanut kärsiä ihan tarpeeksi. Tuosta. Kuka se on? Se kun Esa henkilökohtainen juttu. Tyyppi vissiin vähän mukiilunut muijansa. Miten me hoidetaan? Mitä ne naisten hakkalle yleensä käteen? Ainut vaan, että mulla mutsi soitti. Mun pitää ottaa poika viikonlopuksi. No mitähän sä meinasit tehdä? Se tulee vaan nyt, kun Sanna on joutunut katkaisuun. No miten me hoidetaan tää homma? Tehdään se tänään. Eikä Ville on mulla kuin 1 tai 2 päivää korkeintaan. En minä halunnut, että tää tällä lailla menee. Lopettako, mitä helvettiä te oikein teette? Sanoitko sä jotain? Vitun naisten hakkaaja, saatana! Ei te kellekään yhtään mitään. Kiellä vaan, siinä sä oot ihan vitun hyvä! Mitäs tää liikkuu tämmösiä huuja sitten? Mitä? Mitä kuulemista levittää sitä paskaa? Vittu! Älä vittu valehtele! Kati, vittu lopeta! Tuo. Mitä totoisen huoneessa? Ei toskesi lapsi. Ole vittu hiljaa. Tämmösiä hommia sekaannut, jos sulla leikki jotakin vitun perhettä. Mitä me tehdään? Käy kattoo tuo huone. Mitä? Käy kattoo tuo huone nyt. Sulla kävi jättä vitummanen säkä. Sä et halua, että sä käy huonommin, muuta vittuun täältä nyt. Ymmärrätkö sä? Jumala. Ymmärrätkö sä? Onko nuo sun? Onko nuo sun? Kuule, tykkääksä sä Legosta? Tää on joku tämmönen poliisisten rosvojuttu. Hei, mitäs sanot, jos koottais se vaikka yhdessä? Kyytiin. Olisiko tuo siihen? Sitten visiitin jälkeen sakkas vaimonsa sairaalakuntoon. Kun se kuolee, se on tää syy. Me vietiin sen kamat. Sä saat ne, jos sä haluat. Lähetinkö mä teidät sinne hakea jotain kamoja? Sä et sanonut mitään, että siellä on lapsi. Tuleeko tämä välitä? Olisitte pistänyt vaikka parvekkeelle. Sen on ollut minä, joka jänisti. Kun sä näet Janin, käskepä sen tulla käymään. Saa itse selvittää omat sotkus. Oliko tää tässä? Ei se jätä tätä tähän.
Tiedä mitä se sekopää seuraavaksi keksii. Voi vittu. Mun pitää mennä hoitaa nämä asiat Esan kanssa kuntoon tänne. Ilman sun poikaa, tää ei jos mennyt näin. Älä laita tätä sen syyksi. No mitä vittua, jos Esa uhkaa sun lasta? Ei se niin tee. Ei se niin tee. Mä pidän siitä huolen. Sä jäät kattoo poikaa tänne siksi aikaa. Sä lähetit mut vittu kämppään, jos oli lapsi. Ei se oo ennenkään ollut sulle ongelma. Jani, sä kusit tämän homman. Ylös! Eikö me sovittu jo tää homma? Janikin maksoi velkassa. Tuu pois sen pöydän takaa. Sä tykkäät näistä hommista. Se näkee susta. Tuu nyt vittu pois sen pöydän takaa! Ja pienet kädet näkyvillä! Luuleeko, että tää jää tähän? Sä pitää loppuelämä olkasyli vilkuille.